Horoskooppimerkkien suurimmat vahvuudet. Vaaka. Vaaan suurimpiin vahvuuksiin kuuluvat erinomaiset ihmistaidot. Hän ymmärtää luontaisesti erilaisia näkökulmia ja on täynnä diplomatiaa ja sopeutumiskykyä. Vaaka on taitava keskustelija, kuuntelija ja kompromissien tekijä. Hänen miellyttävä luonteensa tekee vaikutuksen helposti, vaikka hän ei edes yrittäisi hurmata ketään. Skorpioni. Skorpionin suurimpiin vahvuuksiin kuuluu kyky syventyä asioihin ja tarkastella niitä kaikilta kanteilta. Hän haluaa löytää asioiden perimmäiset syyt ja ratkaista mysteerit perin pohjin. Puolitiehen jättäminen tai luovuttaminen ei kuulu Skorpionin luonteeseen. Mystisen olemuksensa ansiosta Skorpioni herättää usein muiden mielenkiinnon. Monet skorpionit ovatkin karismaattisia älykköjä, joiden päätöksiin voi luottaa kuin kallioon. Jousimies. Jousimiehen vahvuuksiin kuuluvat hänen vankkumaton elämänilonsa ja usko siihen, että kaikki järjestyy. Hän luottaa vahvasti omiin ideoihinsa ja unelmiinsa. Optimistinen jousimies on mukavaa seuraa ja tunnettu sosiaalisena sukkulana. Hän tähtää rohkeasti eteenpäin kaikilla elämän osa-alueilla ja pyrkii kohti unelmiaan. Jousimiehen itsevarmuus ja elämänilo tekevät hänestä karismaattisen persoonan. Muista tykätä videosta ja laittaa tili seurantaan nähdäksesi seuraavan osan.